one vote. Here for one vote. Here for one vote. Thank you.
Viljami Sinisalo, syöttäjä 47, Kalle Kotamäki. Thank you.
71 Fabian Rantanen, syöttäjä 9 Elvo Oikarinen ja 17 Pekka Kallonen. Thank you.
Joo, ja mä oon myös sitä mieltä. Kyllä se sijamurtu, mutta kyllä ajaa. Thank you.
19.56, Järvenpään Haukat 07 johtoon. Maalintekijä 43, Ville Jäkälä, syöttäjä 18, Sisu Sitolahti. Maaleja Vantaa, maaleja! Thank you.
ajassa 24.33 Järvenpään Haukat saa 10 täyteen, maalintekijä 47 Kalle Kotamäki, syöttäjä 19 Viljami Sinisalo. Ajassa 25.52 Järvenpään Haukkojen 12 maali. Maalintekijä 18 Sisu Sitolahti. Syöttäjä 15 Jaakko Savolainen. Ja 43 Ville Jäkälä. Vanto!